Onko teillä esimerkiksi ollut raporttia Lafferin käyrästä? Voisi no en, en ainakaan muista, enkä, enkä uskalla luvata, että olisi, olisi tulossakaan, mutta siis tämä pohdintahan on sinällään hirveän mielenkiintoinen ja sitä se olisi Suomessa käytävän enemmänkin. Että meidän julkinen keskustelu on jostain syystä keskittynyt siihen, siihen että tuota, miten saataisiin kerättyä mahdollisimman paljon veroja ja silloin tietenkin niin yritetään tässä Lafferin käyrä tematiikassa tähdätä siihen, siihen tuota käyrän niin lakipisteeseen joka, jokaisella, jokaisessa mahdollisessa julkisen talouden skenaariossa. Ja, ja sitten mua ihmetyttää, että miksi julkisen keskusteluun ei mennä mahtua ajatusta siitä, että veroihan siis pitäisi kerätä mahdollisimman vähän. Et me ei, ei käy Suomessa mitään keskustelua siitä, että mitkä on valtion ja julkisen sektorin ydintehtävät, no ylipäätään. Et, et, et tavallaan jotenkin lähtökohta on se, että verotetaan mahdollisimman paljon. Että jos me saadaan jostain vain revittyä veroja lisää, niin ne täytyy kerätä ja sitten ne voidaan käyttää johonkin poliitikkojen päättämiin juttuihin. Aivan niin kuin me ei noterattaisi tässä maassa, että, että joku on kuitenkin tehnyt työtä niiden eteen, niin hän ehkä itse haluaisi pitää ne rahan. Et meidän pitäisi käydä, käydä keskustelua niistä ydintehtävistä ja kerätä vain niihin riittävästi rahaa ja kaikki muu pitäisi jäädä, jää muille. Et tavallaan se, no, niin kuin sanoit, että, että on esimerkkejä siitä, että, että, järkevän verotuksen tai tehokkaan verotuksen lakipiste voidaan kyllä ylittää. Autoveron kanssa on käynyt samalla tavalla, alkoholiveron korotusta ja laskujen kanssa on käynyt, käynyt samalla tavalla, että aina kun, aina kun veroa lasketaan, niin, niin ihmiset innostuu ostamaan lisää ja kun, kun, veroa korotetaan, niin ihmiset pidättäytyy ostamasta just näitä tuotteita ja suuntaa kulutuksessa jonnekin muualle. En mä tiedä, että miksi tätä tota ajatusmallia olisi niin sinällään järkevää kiistää, sillä se on aivan markkinamekanismin mukaista. Kalliita tuotteita ostetaan vähemmän kuin, kuin halpoja niiden mm. laadun ja hinnan suhteessa. Ah,